kerro ensin, kuka oot ja kuinka monta vuotta? Mä oon Iida, 8-vuotias. Ja tänään sä pelasit ensimmäiset PDGA-kilpailut täällä Kärkkäinen Open-kisassa Nivalassa. Niin mitä tykkäsit? Oli tosi kiva rata ja tykkäsin. 2 kierrosta pelattiin. Heittoja tuli aika paljon, mutta sehän ei meitä haitannut. Ei. Ja mikä sun sijoitus oli? 80. Niin, sijoitus oli meillä 3. Ja heittoja tuli 2 kierrokseen vähän alle 300, mutta se ei haittaa. Hyvin heitettiin ja pysyttiin väylällä. Mitä sä sanoisit, että miksi muiden kannattaisi tyttöjä lähteä ja poikia lähteä myös kilpailemaan? Frisbee on tosi kiva laji ja sit jos ei tule onnistumisia, se ei haittaa, kaikki on kannustavaa ja on tosi kiva. Meillä oli tosi hyviä ryhmiä, pelaajat kannustaa toisiaan. Sitten sä valitsit kiekon, minkä takia sä otit Diamondit? No Diamondit lentää ensinnäkin tosi hyvin ja on yksi mun lempparikiekkoja.